Mä oon tosiaan töissä siellä HUSissa kulttuuripsykiatrian poliklinikalla ja mä oon ollut siellä vuodesta 2014. Aikaisemmin oon ollut erilaisissa, oon ollut sekä lasten, nuoriso- että aikuispsykiatrialla ja kaikissa näissä sekä avo- että osastopuolella töissä. Eniten on ollut aikuispsykiatrialla ja enimmäkseen Turun seudulla, mutta nyt nämä viimeiset muutaman vuoden täällä Helsingissä töissä ja jonkin verran myöskin tuolla vankilapuolella, vankilapsykiatrialla. Sillä tavalla on aika monen tyyppistä yksiköistä kokemusta ja kaikissa näissä on ollut myös maahanmuuttaja potilaita, mutta toki näissä on niin paljon paikallisesti vaihtelua, että en varmastikaan osaa koko Suomen systeemiä tiedä, miten missäkin on nämä palvelut järjestetty. Ja mä ajattelin, että mä en käynyt niinkään tarkkaan läpi sitä, että miten tarkalleen ottaen hoidetaan siellä erikoissairaanhoidossa. Eilenhän oli koko päivä melkein niin kuin tämmöisistä psykoterapeuttisista menetelmistä ja muusta, vaan enemmänkin kuvaan tätä palvelujärjestelmää, että mitä voitte niin kuin odottaa erikoissairaanhoidolta ja miten sinne ohjataan ja mitä on tämmöisiä erityispalveluita maahanmuuttajille, mitä taas tavanomaisissa psykiatrisissa palveluissa on tarjolla. Ja sitten mä ajattelin, että toi Kelan kuntoutus, vaikka miten missäkin on nämä palvelut järjestetty. Ja mä ajattelin, että mä en käynyt niinkään tarkkaan läpi sitä, että miten tarkalleen ottaen hoidetaan siellä erikoissairaanhoidossa. Eilenhän oli koko päivä melkein niin kuin tämmöisistä psykoterapeuttisista menetelmistä ja muusta, vaan enemmänkin kuvaan tätä palvelujärjestelmää, että mitä voitte niin kuin odottaa erikoissairaanhoidolta ja miten sinne ohjataan ja mitä on tämmöisiä erityispalveluita maahanmuuttajille, mitä taas tavanomaisissa psykiatrisissa palveluissa on tarjolla. Ja sitten mä ajattelin, että toi Kelan kuntoutus, vaikka se nyt varsinaisesti ole osa erikoissairaanhoitoa, mutta varmaan usein kuitenkin psykiatrisista erikoissairaanhoidosta ohjataan Kelan kuntoutukseen silloin, kun on mielenterveys syyn, niin mä ajattelin, että mä siitä muutaman sanan kuitenkin sanoisin. Ja suurin osa tästä koskee nyt semmoisia potilaita, joilla on oleskelulupa. Jätin sitten loppuun tuon hankalimman, eli turvapaikanhakijoiden palvelut. Hankala sen takia, kun siinä on varmasti erityisen paljon sitä paikallista vaihtelua palveluiden järjestämisessä ja sen tulkinnassa, että mitkä palvelut kuuluu ja näin. Hyvä. Tästä oli jo hiukan Kristian Wahlbeckin osuudessa tästä, että kuinka paljon näitä palveluita käytetään. Tosiaan siinä ei pitäisi olla mitään epäselvyyttä, että ihan samat oikeudet on palveluihin kuin muullakin väestöllä lukuottamatta täysikäisiä turvapaikanhakijoita. Se, että käyttääkö maahanmuuttajat nyt, että onko enemmän semmoista palveluiden alikäyttöä kuin suomalaisille, se ei ole ihan yksinkertainen kysymys, jos ajattelee koko maahanmuuttajaryhmää, koska se on niin heterogeeninen porukka, että esimerkiksi työperäiset maahanmuuttajat ja opiskelijat, niin sehän saattaa olla, että he voi jopa paremmin kuin suomalainen yleisväestö. Puhutaan tämmöisestä healthy migrant effect, että se on valikoitunut sillä tavalla se tänne muuttava joukko, voi olla, että heillä on jopa vähemmän tarvetta mielenterveyspalveluihin, mutta on aika todennäköistä, että pakolaisväestöllä sitä tarvetta on enemmän ja on melko todennäköistä, että he kyllä alikäyttää niitä palveluita. Siitä ei ole hirveän hyviä tai kattavia selvityksiä Suomesta, eikä sitä ole niin helppo selvittää, sit, kun se ei ole pelkästään se palveluiden määrä, vaan myös, että minkä tyyppisiä palveluita he tarvitsisivat. Että eihän se aina tarkoita, että kaikki pitäisi olla täsmälleen samoja palveluita, vaan voi olla tarvetta erityyppisille palveluille. Yhdessä tämmöisessä katsausartikkelissa oli sitä niin kuin jollain tapaa yritetty selvittää eri Euroopan maissa ja semmoinen yleiskuva syntyi, että maahanmuuttajat monissa maissa käyttää enemmän tämmöisiä päivystyksellisiä palveluita, muuta kiireellisiä palveluita ja sitten taas psykoterapiaa ja muuta tämmöistä pitkäaikaisempaa kuntoutusta he saa vähemmän kuin muu
väestö. Ja sitä on monissa tutkimuksissa pohdittu ja selvitetty niitä mahdollisia syitä palveluiden alikäyttöön. Varmasti siinä on ihan tämmöistä kieleen kommunikaatioon liittyviä ongelmia, että minkä takia jotenkin nämä palvelun tarjoajat ja käyttäjät ei kohtaa tai se hoito ei suju. Sitten se, että maahanmuuttajat ei ehkä osaa tai halua hakea niitä palveluita. Se on vaikeaa navigoida tässä systeemissä suomalaissyntyisillekin. Niin kuin on monen kertaan tässä tullut esiin, niin niihin liittyy myös sitä leimautumisen pelkoa ja kaikki ei ole itse niin halukkaita hakemaan. Ja sitten terveydenhuollossa on monenlaisia rakenteellisia ja yksittäisiin työntekijöihin liittyviä haasteita. Osa ei ole niin tottunut muokkaamaan niitä palveluita sillä tavalla, että ne olisivat maahanmuuttajille soveltuvia tai kokee sen kommunikoinnin vaikeaksi. Ja sitten on ihan tämmöisiä, mitä mä sanoisin, syrjiviä käytäntöjä, tai ainakin itse olen törmännyt siihen, että saatetaan sanoa, että akuuttipsykiatriset palvelut ei sovi maahanmuuttajille, kun ei saa niin nopeasti tulkkia, ja sitten taas osastohoito ei oikein sovellu maahanmuuttajille, kun ei siellä voi kukaan olla tulkkipaikalla, että ei saa oikein siitä irti, ja päiväsairaala ei varsinkaan sovellu, kun siellä on paljon niin kuin tämmöisiä keskusteluryhmiä, ja no ei nyt psykoterapia ainakaan, ja sitten niin kuin kaikkiin ei nyt suoraan sanota, että ei suostuta tarjoamaan palvelut, mutta kaikkiin palveluihin löytyy joku syy, ja sitten ei ole kuitenkaan yleensä tarjota mitään vaihtoehtoista palvelua. Toki tämä nyt on ehkä vähän kärjistäen, mutta tämmöistä aika usein on itselläkin ollut se olo, että joutuu vähän niin kuin markkinoimaan potilaita erilaisiin palveluihin, että jos se nyt kuitenkin sitten soveltuisi sinne. Sitten on tietysti se, että osa maahanmuuttajataustaisista potilaista ei, heille ei ensimmäiseksi tule mieleen lähteä hakemaan apua tästä meidän niin kuin vaikka julkisen terveydenhuollon piiristä, vaan heillä on omat yhteisönsä ja auttamisen verkostonsa sekä Suomessa että osa sitten hakee myös ulkomailta ja tai on kotimaahan muuten yhteydessä, että heidän mielikuva tästä palveluverkostosta voi olla erilainen kuin mitä meillä terveydenhuollossa työskentelevillä. No sitten käyn vähän läpi näitä erikoissairaanhoidon palveluita, että mitä nyt useimmissa paikoissa on tarjolla. Tämä osastohoito on se, mikä ehkä monille potilaille tuntuu tulevan ensimmäiseksi mieleen, jos puhutaan psykiatrista palveluista, ne osaa pelkää, että he joutuu sairaalaan. Heidät leimataan hulluksi ja heidät suljetaan johonkin sairaalaosastolle. Ja osa saattaa toivoakin, että he pääsisivät tämmöiseen sairaalaan. Ja aika harvoin tarvitaan psykiatrista osastohoitoa. Onneksi niin kaikki varmaan tietää, niitä osastopaikkoja on tosi paljon vähennettykin. Ja sitä keskustelua on käyty, että onko jo vähennetty liikaa. Ja etenkin siitä on käyty keskustelua, että onko sitten avohoidon palvelut kehittynyt tarpeeksi samaa vauhtia, että onko sitten tarjota niitä vaihtoehtoja. Ja usein osastohoitoa tarvitaan, jos on, siis ei läheskään, vaikka olisi psykoosioireitakin, niin ei aina tarvita osastohoitoa, jos tilanne on muuten hallinnassa ja on se avohoidon tiivis kontakti, mutta toki vaikeissa akuuteissa psykooseissa se on usein hyvä siihen alkuun ja myöskin tutkimusten käynnistämiseen ja vaikea itsetuhoisuus tai muut tämmöiset akuuttimania, niin usein vaatii osastohoitoa. Tai sitten joskus on ihan, ei tarvitse olla tämmöinen akuutti tilanne, mutta erityisen vaikeasti arvioitavat tilanteet, joita on vaikea tutkia niin kuin, avohoidossa, niin voidaan sopia tämmöisestä osastotutkimusjaksosta. Ja joillakin alueilla tiedän, että on vähän niin kuin sovittu, että maahanmuuttajia keskitetään tietyille osastoille. HUS-alueella, tai ainakin HYKS-psykiatria-alueella on sovittu, että psykiatriakeskuksen yhdelle osastolle keskitetään niin kuin ensisijaisesti sinne tämmöisten turvapaikanhakijoiden ja turistien hoito, mutta pääsääntöisesti varmaan valitaan kuitenkin sen, että kuinka kiireellinen se hoidon tarve on ja minkälainen se ongelman luonne. Että saattaa olla, että on esimerkiksi psykoosiosasto ja mielialahäiriöosasto, akuuttiosasto erikseen, tämmöisiä pitkäaikaisempia
hoitoa tarvitseville niin kuntoutusosastoja. Ja sitten joissakin paikoissa on tämmöisiä päiväsairaala-tyyppisiä paikkoja, joissa ollaan niin kuin arkipäivät päiväaikaa, mutta ei ympärivuorokautista hoitoa. Ja nämä on joskus aika ikäviä nämä tilanteet, etenkin jos henkilö ei halua sinne osastolle ja sinne joudutaan sitten, se usein vähän semmoista dramaattistakin, kun ambulanssilla viedään ja joskus on poliisikin siinä apuna, että jos niitä saa jotenkin muuten muilla keinoin niitä asioita hoidettua, niin se on tietenkin hyvä, mutta joskus se on näin ja moni kokee sen aika inhottavana ja muistaa sen pitkään, niin kuin siis suomalaissyntyisetkin potilaat, mutta joillekin tämmöisille pakolaistaustaisille ihmisille se on tietysti vielä hurjempaa ja he usein sanoo, että se osasto muistutti vankilaa ja varsinkin jos on joutunut esimerkiksi eristykseen, niin se on tosi inhottava tilanne sellaiselle, jolla on tämmöisiä traumakokemuksia. Joskus sitten tästä kielitaidosta, joskus se on haaste, kun siellä tietenkin osastoilla tilataan tulkkia tämmöisiin hoitoneuvotteluihin, mutta ei, se on mahdollista, että tulkki olisi siellä koko ajan joskus siihen vähän niin kuin vedotaankin, että ei mielellään oteta osastolle, kun kielitaito on niin heikko, mutta eihän se voi sitten tämmöisissä niin kuin kiireellistä osastohoitoa vaativissa tilanteissa olla mikään kriteeri. Mutta joskus tulee väärinymmärryksiä ja ainakin itse olen päivystyksessä joskus ollut sellaisessa tilanteessa, jossa on ollut vain puhelintulkkaus käytettävissä ja sitten epäluuloinen potilas siitä hätääntyy ja tulee ihan semmoisia turhia kriisitilanteita siellä, että totta kai se on haaste osastoille. Hyvä. Sitten näitä poliklinikoita, näitä on siis tosi monenlaisia ja eri alueilla kunnissa ja sairaanhoitopiireissä on eri tavalla järjestetty nämä avohoidon palvelut. Usein se työnjako on vähän semmoinen, että on akuutti psykiatrian poliitti ja sitten vaikka mielialahäiriö ja psykoosipoliklinikat, mutta sitten on kaikenlaisia erityisyksiköitä, vaikka varhaispsykoosiin tutkimukseen erikoistuneita poliklinikoita, tai esimerkiksi meidän talossa on työkyvyn tutkimuspoli ja sukupuoli-identiteetin tutkimuspoli ja näin, että tutkimukseen keskittyneitä poliklinikoita. Osassa sitten taas pääpaino on siinä hoidossa. Ja niin se on hirveän vaihteleva se työryhmien kokoonpano. Yleensä nyt löytyy psykiatria, sairaanhoitaja, psykologi, sosiaalityöntekijä. Sitten voi olla toimintaterapeutti, neuropsykologi, kuvataideterapeutti, tanssi- ja liiketerapeutti, fysioterapeutti ja kaikenlaisia ammattilaisia vähän riippuen sen poliklinikan luonteesta ja yleensä avohoidossa on aika kokeneita työntekijöitä ja aika usein on ainakin jollain henkilökunnasta on psykoterapeutin pätevyys myöskin. Ja ainakin mun kokemus on se, että pakolaistaustaisten ja muiden maahanmuuttajapotilaiden hoitamisessa on, tai siinä on runsaasti vaihtelua. Osassa on erityiskiinnostusta ja erityisosaamista laajemminkin työryhmällä tai ainakin yksittäisellä työntekijällä ja osassa taas ei niinkään, että se on vähän tuntuu, että tuuristakin kiinni ja vähän siitäkin, että kuinka paljon alueella asuu maahanmuuttajataustaisia potilaita. Ehkä semmoisia haasteita, niin nykyisin aika paljon semmoista suuntausta, että yritetään ottaa aika nopeasti arvioon, mutta sitten se on vaan hyvin, ensiarvio jossain akuutti- tai arviointityöryhmässä voi olla ihan yksi tai kaksi käyntiä ja sitten
hyvin nopeasti ajatus on ohjata eteenpäin ja sitten mennään jollekin linjalle ja ehkä jos tarvitaan erityistutkimuksia, niin sitten vielä johonkin kolmanteen yksikköön ja sitten niitä saattaa olla samanaikaisestikin käyntejä useammassa yksikössä ja tuntuu, että se on muutenkin osalle potilaista vähän haastavaa hahmottaa sitä ja aina tavata uusia ihmisiä, mutta erityinen haaste se on sitten usein pakolaistaustaisille ja muille maahanmuuttajapotilaille. Ja tavoitteena nykyisin on paljon lyhyemmät hoitojaksot, mitä aikaisemmin, että ehkä joskus on ollut semmoinen mielenterveystoimistotyyppinen, missä on käyty vuosiakin ja mutta on tottunutkin sellaisia, nyt on semmoisia tavoiteaikatauluja, että 6 kuukauden hoitojaksot tai mielialahäiriölinjalla 2 vuoden hoitojaksot ja osassa yksiköistä ne otetaan ehkä vähän kirjaimellisestikin. Ja sitten on paljon näitä nettiterapioita ja itsehoitoa ja pitäisi osata mielenterveystalosta hakea erilaisia hoito-ohjelmia ja osallehan ne soveltuu varmaan loistavasti, mutta musta tuntuu, että ainakaan meidän potilaista monet ei pysty niitä hyödyntämään, ei kaikilla ole tietokonetta, ei kaikki ole lukutaitoisia ja se vaatii aikamoista suomen kielen taitoa, koska ei meidän kaikki suomenkieliset työntekijätkään ei löydä näitä kaikkia juttuja netistä, niin se on monille potilaille vielä suurempi haaste. Ja sitten tämä, että on näitä häiriötyypin mukaan, esimerkiksi psykoosilinjan tai mielialahäiriölinjan hoitoja, niin siinä on tietenkin etuja, kun siellä on sitten kokemusta osaamista enemmän tietyn tyyppisistä ongelmista, mutta joskus tuntuu, että esimerkiksi tämmöiset vaikeasti traumatisoituneet vähän niin kuin on väliinputoajia, kun ei ole mitään traumalinjaa yleensä missään ja he ei oikein niin kuin kuulu millekään linjalle ja sitten he joutuu johonkin semmoiseen akuuttiin yksikköön, jossa on hyvin semmoista niin kuin hyvin lyhyitä ne hoidot ja siinä ei pääse mikään luottamuksellinen hoitosuhde syntymään siinä ajassa, kun sen pitäisi ikään kuin sen arvion olla jo valmis. Että joskus tämä tuntuu soveltuvan vähän huonosti pakolaistaustaisille potilaille. No sitten yleissairaalapsykiatriset yksiköt, niitäkin on varmaan vähän eri tavoin eri puolilla Suomea järjestetty, mutta yleensä aina on joku systeemi, se voi kulkea eri nimellä. Meillä on esimerkiksi psykiatrian konsultaatiopoliklinikka, on tämä yleissairaalapsykiatrian poliklinikka ja sitten on yksi osastoista, joihin on keskitetty näitä osastohoitoa tarvitseville palveluita. Eli jos on töissä tämmöisessä niin kuin somaattisessa erikoissairaanhoidossa, niin silloin voi ohjata potilaita tarvittaessa näihin yksiköön, kun kaivataan niin psykiatrista näkökulmaa, mutta se ajatus on, että se liittyy jollain tapaa tähän fyysiseen sairauteen tai tutkimuksiin tai hoitoon. Ja mä en ole ainakaan kuullut, että missään yksiköissä nyt olisi erityispalveluita maahanmuuttajille, mutta usein näissä yksiköissä on kyllä sen tyyppistä osaamista, josta on hyötyä pakolaisten hoitamisessa, niin kuin tämmöiset trauma- ja kriisiosaamista on usein paljon ja tämmöistä psykofyysisiä, sen tyyppistä ymmärrystä. Ja joillain kipupoleilla on myös, tai siis yleensä kipupoliklinikoiden työryhmiin kuuluu myös oma psykologi ja ainakin isommissa paikoissa myös psykiatria. Tämäkin on vähän nyt sit tuurista kiinni, että miten sattuu, että Helsingissä esimerkiksi on ollut pitkään hyvä tilanne, kun HYKSin kipupolilla on ollut Peter Knaster, joka on ollut myös kidutettujen kuntoutuskeskuksessa pitkään töissä, että hänellä on niin kuin semmoista erityisosaamista siitä ryhmästä. Samoin Turusta muistan, että oli tosi hyviä kokemuksia joskus niin kuin kipupolin psykiatrin kanssa maahanmuuttajapotilaiden hoidosta. Mutta nämä on tämmöisiä yksittäisiä esimerkkejä, etten tietenkään tiedä, miten se kaikissa yksiköissä Suomessa menee. Et joskus se on myös semmoinen, kun kaikki potilaat ei halua psykiatriseen hoitoon, mutta joskus tämä on ollut ihan hyvä reitti kuitenkin, kun on hoidettu jotain kipua tai jotain muuta fyysistä ongelmaa, ja sitten on tavallaan tätä kautta ohjautunut
voitu aloittaa se keskustelu myös psyykkisistä tekijöistä ja sitten osa potilaista onkin niin kuin päätynyt psykiatrian puolelle ja kokenut siitä sitten hyötyvänsä. Päihdepalveluista mä en tiedä ainakaan, että olisi mitään erityispalveluita maahanmuuttajille ja voi olla, että sitä ei oikein ole, tai kokemus on ollut, että se ei ole se ensisijainen palvelu, tai jotenkin, että missä tarvittaisikaan sellaisia maahanmuuttajien erityispalveluita, mutta luulen, että sitä ei aina tulla niin arvioineeksi niitä päihdeongelmia maahanmuuttajaväestössä. Tai saattaa olla sellainen olo, että eihän monet maahanmuuttajat käytä päihteitä, mutta ainakin se osa, joka psykiatrialle ohjautuu, niin aika paljon on kyllä on ihan semmoista kipulääkkeen käytöstä, alkanutta kipulääkeriippuvuutta ja huumeiden käyttöä ja osa yrittää alkoholilla lievittää esimerkiksi näitä traumaperäisiä oireita. Ne on sitten vähän eri tavalla järjestetty eri paikoissa, joissain on tiivistä yhteistyötä psykiatrian ja päihdepuolen välillä ja osassa ne on selkeästi erillään. Ja on sitten tämmöisiä päihdepsykiatrian yksiköitä. Mulla on nyt joitakin potilaita ollut, joita me ollaan sitten hoidettu vähän kuin yhdessä päihdepsykiatrian poliklinikan kanssa ja ollaan tavattukin yhdessä potilaita ja on ollut niin kuin molempiin paikkoihin kontakti samanaikaisesti ja osa on mennyt ihan hyvin. No sitten näistä erityispalveluista. Nämä olivat nyt tämmöisiä niin kuin tavanomaisia alueellisia palveluita ja niissä on varmasti omat hyvät puolensa. Ne on lähellä potilasta ja niissä tunnetaan se paikallinen muu palveluverkosto, kolmannen sektorin toimijat ja sosiaalipalvelut ja muut, ja se yhteistyö on paljon helpompaa. Ja sitten tosiaan saa parasta asiantuntemusta jotenkin esimerkiksi tietyn tyyppiseen häiriöön, kun käyttää näitä palveluita, mutta sitten on jonkin verran näitä keskitettyjä niin kuin maahanmuuttajille erikseen suunnattuja palveluita Suomessa. Ja mä käyn nyt läpi ne, mitkä mä tiedän ja jollain tapaa tunnen. Eli tämä Tampereen kaupungin palvelut, Tapio Halla oli täällä silloin tammikuun seminaareissa, ja eilen oli Irma Tähkävuori, fysioterapeutti sieltä yksiköstä. Eli jonkin verran ollaan täällä ne, jotka on ollut muissa seminaaripäivissä, niin on kuullutkin. Siellä on pitkä kokemus pakolaisten hoitamisesta. Ja se on tietenkin, jos on Tampereen kaupungin palveluita, niin tamperelaisille. Hekin on joskus hoitanut myös turvapaikanhakijoita, mutta tällä hetkellä vaan niitä, joilla on oleskelulupa. Ja painopiste on niissä, jotka on vielä niin kuin kotoutumisvaiheessa, tämmöisessä alkuvaiheessa näille pakolaisille, mutta kyllä heillä on aika pitkiäkin hoitojaksoja tarvittaessa, että ei sieltä nyt uloskirjoiteta niin kuin siinä vaiheessa, kun ikään kuin se kotoutumisvaiheen palvelut loppuu. Mutta osa tästä, että siellä on aika paljon nyt laajentunutkin se työryhmä, niin kuin Tapio kertoi, että heitä on varmaan vähimmillä ollut joku puolitoista työntekijää, niin nyt siellä on kuitenkin, onko siellä nyt sitten kolme koko päivästä ja sitten kolme osa-aikaisesti vai miten se meni, mutta joka tapauksessa mutta ne on nimenomaan tämmöistä kotoutumismäärärahoista saatu palkattua. Ja heillä on aika, tosiaan se ei ole mitään, varmaan tekee konsultaatioita ja arviointejakin, mutta tarvittaessa hyvinkin pitkiä hoitojaksoja. Niin kuin Irma Keilen kertoi, niin niitä ei ole sillä tavalla ennakkoon mitenkään ajallisesti rajattu, vaan yksilöllisesti sitten arvioivat, ja siellä on paljon semmoista traumaterapia-osaamista näillä työntekijöillä. Ja sitten he toimivat semmoisena asiantuntijayksikkönä ihan valtakunnallisestikin, että paljon käyvät kouluttamassa ja työohjaamassa, ja on tuottanut näitä materiaaleja, mitä varmaan käytetään monessa yksikössä muuallakin. No sitten Helsingin kaupungilla oli semmoinen projektirahoituksella, niin kuin ulkopuolisella rahoituksella, toiminut työryhmä muutaman vuoden ajan, ja nyt on sitten uusi projekti, taas tämmöinen aika lyhyt aika, että nyt se on vaan toukokuun loppuun, ja oliko se sitten niin, että vuoden loppuun toivotaan, että nyt saataisiin, ja tietenkin olisi kiva, jos sinne tulisi jotain vähän pysyvämpää kuin tämmöinen projektien aloitus, ja vie oman aikansa ja se palveluiden tunnetuksi tekeminen, ja sitten taas sen projektin lopettelut aika paljon menee niin kuin sitten jotenkin siihen sitä
energiaa. Ja nyt kun mä oon jonkin verran käynyt noin Helsingin kaupungin poleilla, niin monet niin kuin muistelee, että voi voi, että silloin kun oli se työryhmä, niin silloin oli helpompaa. Ja voi kun se olisi vielä käytettävissä. Mutta katsotaan, jos sinnekin tulisi joku pysyvämpi toimintamuoto, mutta nyt tällä hetkellä on tosiaan tällainen pieni työryhmä, joka pääasiassa keskittyy niin kuin niiden muiden yksiköiden tukemiseen, tarjoaa konsultaatioita ja apua siinä hoitopolun löytämisessä, suunnittelussa, mutta myös sitten lyhyille arviointia hoitojaksoille. Ja sairaanhoitaja, fysioterapeutti ja osa-aikainen lääkäri on siellä. Sitten on tietysti kirjoitettujen kuntoutuskeskukset, jotka on ihan valtakunnallisia keskuksia, että voi mistä tahansa Suomesta ohjata, mutta käytännössä varmaan nyt painottuu sitten pääkaupunkiseudulle, sitten pääkaupunkiseudulta ensisijaisesti ohjautuu tuohon Helsingin keskukseen ja sitten sieltä pohjoisesta tuohon Oulun keskukseen. Ja siellä on myös tosi pitkä kokemus ja nimenomaan semmoista traumakeskeistä hoitoa, että ei, vaikka olisi kidutustaustaa, niin jos se ongelma on esimerkiksi pitkäaikainen psykoosisairaus, niin sitten ensisijaisesti ohjataan tietysti muihin psykiatrisiin palveluihin, mutta nimenomaan tämmöiseen traumaperäisten oireiden hoitoon on paljon siellä osaamista, on psykiatriaa, terapeutteja ja fysioterapeutteja, aina vähän tuntuu se kokoonpano vaihtelevan. Ja tarvittaessa on ollut tosi pitkiäkin hoitojaksoja heille, mutta varmasti se sama paine, mikä monessa paikassa, että vähän pitäisi lyhentää niitä, että pystyisi uusiakin potilaita ottamaan. Ja nämähän on ne peruspalvelut vain aikuisille, mutta siellä on sitten aina ollut välillä niitä projektirahoituksia, jonka turvin on voitu myös lapsille ja nuorille tarjota palveluita. Oli semmoinen oppimisvaikeuksien arviointi aikaisemmin, ja nyt tällä hetkellä olisi alle 24-vuotiaille, mutta valitettavasti vain kiintiöpakolaisille. Mutta jos teillä on etenkin pääkaupunkiseudulla tämmöisiä alle 24-vuotiaat kiintiöpakolaisia, jotka tarvitsisi, niin sinne pääsisi nyt niin kuin aika helpostikin arvioon ja hoitoon. No sitten tästä meidän poliisista, tämä on tosiaan osa niitä yksi psykiatria- ja erityispoleja, niin meillä on keskitetty muitakin tämmöisiä poliklinikoita, ja osa meidän potilaista on kuuroja, kun siellä on ollut sitten jo 90-luvulta asti kuurojen psykiatrian poliklinikka, mutta suurempi osa näitä maahanmuuttajia. Meillä on siis muitakin kuin pakolaisia, että meille on myös perhesyistä tai työperäisistä syistä tulleita. Ja ei ole mitenkään rajattu siihen kotoutumisvaiheeseen, vaan on pitkäänkin Suomessa olleita. Ja ajatus on, että me toimittaisiin muun niin kuin alueen psykiatrisen erikoissairaanhoidon tukiyksikkönä, että meille ei tultaisi suoraan perusterveydenhuollosta, vaan semmoisissa tilanteissa, että se, jotenkin se arvio on koettu hankalaksi tai hoito ei ole edennyt tai ei oikein käynnistynytkään siellä muissa palveluissa ja he kaipaavat apua. Ja joskus me tehdään semmoisia kertaluonteisia konsultaatioita, joskus lyhyitä arvioita, joskus on hyvinkin pitkiä perusteellisia moniammatillisia tutkimusjaksoja ja joskus otetaan myöskin sitten hoitoon, jos siihen on joku erityinen syy, mutta ajatus kuitenkin on, että pääasia hoidosta tapahtuisi siellä kotia lähinnä olevalla poliklinikalla. Ja tämmöinen kokoonpano, meillä on osa on kokopäiväisiä, osa on työskentelee myöskin jossain muussa työryhmässä, että on vaan osa-aikaisesti meille, ja sitten mä unohdin tuosta itse asiassa meidän fysioterapeutin, kun meillä on nyt ihan tässä tammikuussa aloittanut fysioterapeutti tosi pienellä työajalla meille, mutta ollaan siitä tosi iloisia. Ja sitten aika useimmat kysytään, että no miten se sitten eroaa, että miten se nyt on erilainen kuin muut psykiatrian poliklinikat, niin ei se nyt ole kauhean erilainen. Että me ollaan tehty joitakin tämmöisiä pieniä erityisjärjestelyitä, sitä kutsukirjettä, mä näytän tuossa esimerkki, on vähän muokattu ja varataan pidempiä vastaanottoaikoja, käytetään aina samaa tulkkia ja sitten tietysti on muuten kertynyt kokemusta niistä tulkin käytöstä.
ja sitä kulttuurista haastattelua käytetään aktiivisesti. Ne ei ole mitään sellaisia hirveän ihmeellisiä, mitä ei voisi missään muussa yksikössä käyttää. Et mielellään saisi soveltaa ihan kaikkialla, että mitään sellaista salaista erikoistietämystä meillä ei ole. Mä luulen, että se niin kuin lisähyöty, jos semmoista meidän palveluista on, niin se tulee enemmän siitä, että meillä on jotenkin ihmisiä, jotka haluaa työskennellä nimenomaan maahanmuuttajataustaisten potilaiden kanssa, ja heille on kerty jonkin verran siitä kokemusta, ja he ovat aika kärsivällisiä ja joustavia. Mä luulen, että se on usein se niin kuin isompi juttu kuin sitten joku tämmöinen faktatieto. Ja mä näytän nyt ihan esimerkkinä vaan tämän kutsukirjeen, kun tämä on nyt, muistaakseni tämä on 8 kielellä, kun meillä oli aikaisemmin semmoinen ongelma, että aika usein, kun oli ensikäynti varattu, ja me ollaan aina 1,5 tuntia varattu, ja lääkäri ja sairaanhoitaja yleensä siinä, ja tulkki. Ja sitten tosi usein kävi niin, että potilas ei tullut, ja joskus saatiin puhelimella kiinni, ja joskus ei, ja se oli vähän turhauttavaa, kun se oli aina iso järjestely ja panostus, ja sitten ei tiennyt, että haluatko potilas nyt uuden ajan vai ei. Sitten aika usein se liittyy johonkin tämmöisiin käytännön väärinkäsityksiin, että potilas oli ymmärtänyt sen ajan tai paikan väärin, tai ei ollut ymmärtänyt yhtään, että mihin hän on tulossa, tai luuli joutumansa sairaalaan tai muuta. Niin me sitten vähän, kun se oli aika muista kapulakieltä se meidän, tai on se meidän virallinen kutsukirje, se suomenkielinen, niin vähän yksinkertaistettiin sitä ja laitettiin pieni esittely siitä, että mikä se paikka on. Vältettiin siinä semmoisia hirveästi niin kuin psykiatriaan liittyviä tai mielenterveysongelmiin liittyviä termejä, vaan jotenkin yritettiin sillä lailla tuoda esiin, että se on vapaaehtoista ja vähän, että mikä siinä on ajatuksena ja niin kuin, että heillä olisi joku kuva, että mihin ollaan ohjelmassa, ja he saisivat sen omalla kielellään sen informaation. Ja mä en tiedä, ei me ole tätä mitenkään selvitetty, mutta mulla on semmoinen tuntuma, että joko tästä tai jostain muusta syystä johtuen, niin ne olisi nyt vähentynyt ne ensikäynniltä pois jännit, että useammin potilaat kuitenkin tulisi nykyisin paikalle. Mutta tämän tyyppisiä hyvin pienimuotoisia muokkauksia ollaan tehty niihin tavallisiin käytäntöihin. No sitten, no joo, ja ehkä vielä voi noista erityispalveluista sanoa, että siis niissä lähipalveluissa on omat hyvät puolensa, ja joskus miettii, että onko mitään järkeä niin kuin keskittää ylipäätään niitä palveluita, varsinkin kun osa oli meidän potilaista, osa tulee aika kaukaa, ihan kun on koko HUS-alue, niin voi olla Porvosta tai Lohjalta tai Vihdistä tai niin kuin kauemmistakin kunnista, ja vaikka asuisi pääkaupunkiseudun, joskus se vaatii 3 kulkuneuvolla matkustamista, että pääsee meille, ja sitten me ei tunneta tietenkään niitä lähipalveluita niin hyviä, että onko se niin kuin mielekästä, mutta mä ajattelin, että siinä joitakin hyviä puolia on sellaisissa tapauksissa, kun se hoito ei ole onnistunut siellä omissa tai muissa palveluissa, että ja sitten kun sitä kokemusta on kertynyt yhteen yksikköön, niin sitten me toivottavasti pystytään toimimaan muutenkin niiden muiden yksiköiden tukena ja tarjoamaan koulutusta ja miettimään näitä esimerkiksi arviointimenetelmiä, joista voisi sitten olla hyötyä myös muille. Ja sitten on aika paljon semmoista valtakunnallista ja jonkin verran myös kansainvälistä verkostoitumista. Sitten muutama sana Kelan kuntoutuksesta. Siis ilman muuta maahanmuuttaja saa, kannattaisikin ohjata Kelan tukemiin tai kustantamiin kuntoutuspalveluihin, mutta Kelan oman selvityksen mukaan he kyllä käyttää vähemmän, siis hakee vähemmän ja saa myös vähän vähemmän noita myönteisiä päätöksiä sitten hakemuksiin. Usein koetaan, että ne on vaikeita kuin se kielitaitokysymys ja näin, mutta ja ehkä itsekin usein ajattelen, että no mahtako pärjätä siellä kuntoutuskurssilla, ehkä ei nyt kannata, mutta kyllä sitten on huomannut sellaisia potilaita, jotka on ollut osa-alue ihan laitoskuntoutusjaksoilla ja tämmöisissä ammatillisissa kuntoutusselvityksissä ja kuntoutuskursseilla, niin kyllä ne sitten ihmeenkin hyvin on niin kuin onnistunut ja kyllä sielläkin pystytään tulkkipalveluita hyödyntämään. Mä en tiedä, että olisi nyt tällä hetkellä mitään maahanmuuttajille erikseen suunnattuja kuntoutusmuotoja, että meillä oli semmoinen ammatillinen kuntoutus, tai Kelalla oli semmoinen maahanmuuttaja-ammatillinen kuntoutusmahkuhanke suunnittelemaan. Meidän piti olla siinä yhteistyökumppanina, mutta siinä tuli niin paljon hankaluuksia, että se ei nyt toistaiseksi ainakaan edennyt mihinkään.
Kuntoutuspsykoterapiaa voi ohjata pakolaistaustaisia ja muita maahanmuuttajapotilaita. Ja Kela on nyt luvannut, että niihin maksetaan myöskin tulkki, jos se on perusteltua. Mutta aika usein sitten tuntuu ainakin meille ohjautuvat potilaat, että heillä tämä työ- ja opiskelukyvyn saavuttaminen ei ole aina realistista, tai että se on selkeästi sairaudenhoitoa eikä kuntoutusta, mitä niin kuin taas Kelan näkökulmasta tässä tuetaan. Ja sitten se oma vastuuosuus on aika iso, että se voi olla useita kymmeniä euroja per terapiakerta, niin se kerran tai kaksi viikossa on tosi paljon, joskus sosiaalitoimi tulee vastaan, mutta se on joskus se haaste. Ja mä oon todella vähän ohjattu Kela-terapiaa. Mä oon viime aikoina alkanut pohtia, että voisiko tämä vaativa lääkinnällinen kuntoutus, eli entinen vaikeavammaisen kuntoutus, oli yksi vaihtoehto, ja kysyin sitä Kelan psykiatrilta, joka kyllä sanoi, että kyllä se voisi olla, kun mä kysyn nimenomaan tämmöiselle vaikeasti traumatisoituneille, joilla on heikko toimintakyky ja esimerkiksi työelämä ei ole mikään realistinen tavoite, että voisiko tämmöisissä tapauksissa ajatella, niin kyllä se voisi olla, jos se, tosiaan tämä toimintakyky on heikentynyt, ja hän sanoi, että esimerkiksi pitkäaikainen PTSD voisi olla semmoinen niin kuin diagnoosina, joka siihen riittäisi, sitä varmaan kannattaisi enemmän hyödyntää. Sitten on erilaista ammatillista kuntoutusta, joita myöskin kannattaisi hyödyntää, ja on toki jonkin verran varmasti maahanmuuttajia näissä ollutkin, ja sitten on kuntoutus- ja sopeutumisvalmennuskursseja. Olikohan, no joo, ihan lyhyesti vaan tästä, että milloin kannattaa ohjata, siis päivystyksellisesti, niin kuin oli tässä puhetta, akuutti psykoosi, mania, tämmöinen akuutti itsetuhoisuus, niin vaikka päivystyksellisesti tai muuten kiireellisesti, mutta sitten tämmöisellä niin sanotulla tavallisella lähetteellä, sitten tämmöisissä vaikeimmissa masennusahdistuneisuushäiriöissä, vaikeasti tutkittavissa tilanteissa, tai sitten jos opiskelu ja työkyvyttömyys pitkittyy. Ja sitten olisi hyvä kuvata vähän, joskus on pitkät selostukset potilaan elämäntarinasta ja kaikista kauheuksista, mutta ei oikein mitään kuvaa saa siitä, että että mikä se oire on ja mikä se toimintakyky on ja onko näitä ollut 10 vuotta vai onko viime aikoina alkanut oireita. Ja sen takia varmaan tulee osittain sitä potilaan pompottelua erilaisista yksiköistä, kun ne lähettävän tahon tiedot on vähän niukat. Ja sitten joskus on, että potilaan luottotulkki, mutta ei ole sitä tulkin nimeä, ja siinä on iso vaiva selvittää sitä, että kuka se nyt sitten mahtaa olla. Ja sitten olisi hyvä niin kysyä potilaat, että suostutko, ymmärrätkö, mikä tämä psykiatrian poliklinikka on, niin osaako sä mennä sinne, kun sitten se on meille haastavaa niitä sitten soitella potilaalle päin ja selittää, mihin hänen oli tarkoitus tulla. Ja että se olisi hyvä jotenkin niin kuin siellä yhteistyössä tehdä, ja me kyllä tehdään sellaista, että me voidaan mennä sinne toiselle polille, tai sieltä voi lähteä joku saattamaan, jos se on hankala. Nyt turvapaikanhakijoista ihan lyhyesti vaan, että tämä on siis todella kirjavaa tämä käytäntö, että miten on järjestetty ja mistä niitä palveluita ostetaan, että alaikäiset, heidän pitäisi saada ihan saman tyyppiset palvelut kuin kuntalaisetkin, ja sitten taas aikuisilla on vaihtelevaa, että miten tulkitaan se välttämätön ja kiireellinen hoito, ja myös vastaanottokeskuksissa tuntuu olevan, että osassa on aika paljon kokemusta ja osaamista, ja voidaan siellä, ja niin kuin oli puhetta, niin esimerkiksi ostetaan sinne ihan omia palveluita suoraan vastaanottokeskukseen, ja sitten taas on paikkoja, joissa niitä ei ole paljonkaan tarjolla. Yleensä nyt osastohoito tulee aina julkiselta sektorilta päivystys, mutta sitten on erilaisia käytäntöjä, että miten, ja tässä on varmaan suuria puutteita nimenomaan näissä psykiatrisissa avohoidossa, että sitä on niukasti saatavilla, ja sen takia joskus päädytään osastohoitoon, vaikka ei olisi välttämättä sille tarvetta, mutta kun ei ole muitakaan vaihtoehtoja. Me ollaan nyt sovittu, että meille voisi rajatusti ohjata, mutta toki me ollaan aika pieni yksikkö, että katsotaan, miten se nyt lähtee sitten sujumaan. Ollaan vasta ensimmäisiä turvapaikanhakijoita nyt otettu, ja KITU tekee lähinnä niitä lausuntoja, lääkärilausuntoja, joita sitten tarvitsevat tässä turvapaikkaprosessin aikana. Ja sitten viime aikoina, kun tämä on niin sekavaa ja rikkonaista, niin Maahanmuuttoviraston aloitteesta on ollut tämmöinen mielenterveystyöryhmä, jossa meitä on monesta yksiköstä mukana, ja ollaan jotenkin yritetty miettiä, että miten näitä asioita kannattaisi edistää ja järjestää. Hyvä, kiitoksia.
Kiitos teille kattavasta kysymyksestä. Siellä on jo ensimmäinen kysymys valmiina. Läävaskovarsista, kulttuuripolitiikasta myös. Mä haluaisin kysyä sellaista, että miten koet, että psykiatrian palvelulinja todella on rakennettu häiriötyypin mukaisesti. Ja häiriötyyppi tavallaan johtuu diagnostikasta, eli diagnoosin systeemien rakenteista, jotka taas ovat taksonomisia, ei pohjautu mihinkään syy-seuraus. Ja se, mitä me näemme, on usein siitä, että meidän potilaat tai niiden oirekuvat eivät mahdu mihinkään meidän diagnoosin systeemiin. Ne ehkä voi kutsua neuroosiksi, että me en tiedä miksi, mutta tällaista määritelmää ei ole enää olemassa. Onko tästä haettava, miten sä koet? Niin, kyllä minusta usein tuntuu, että vaikka ymmärrän sen logiikan, minkä takia on esimerkiksi psykoosilinja. Siellä on tietyn tyyppiset kuntoutusmuodot tunnetaan myös ne yhteistyökumppanit hyvin ja näin. Niin sitten mä oon ihan samaa mieltä, että on osa potilaista, että kun heille ei voida asettaa mitään semmoista psykoosidiagnoosia, niin sitten he jää ulos niistä palveluista, mutta sitten he jää herkästi, ei ole oikein mitään, no mihin he sitten kuuluisi. Ja sitten on myös tämmöiset oppimisvaikeuspotilaat, tuntuu, että he on yksi semmoinen väliinputoajien ryhmä, että he ei ihan pääse kehitysvammapalveluihin, että heidän kapasiteettinsa ei ole niin heikko, mutta he ei oikein kuulu sitten mihinkään psykiatrisiinkaan palveluihin. Ja tuntuu, että on aika monta ryhmää, jotka jää vähän ulkopuolelle ja jotka ei osaa myöskään itse sitten vaatia niitä palveluita. Joo, varmasti siinä on ollut ihan hyvä tarkoitus ja on hyvä, että semmoista erityisosaamista keskitetään, mutta pelkään, että niitä jotenkin ulkopuolelle tai väliinputoajia on enemmän. Ja ehkä myös se, että ei välttämättä hahmoteta, että semmoinen vaikea traumaperäinen oireilu, että se vaatisi yhtä pitkäkestoista hoitoa ja kuntoutusta kuin psykoosisairaus joissakin tapauksissa, että mielialahäiriö linjalle he usein ohjautuu ja sitten siellä on semmoisia niin kuin maks 2 vuoden hoitoja ja se voi olla, että vasta siinä vaiheessa voidaan ruveta varsinaisesti hoitamaan, kun 2 vuotta on jotenkin rakennettu sitä luottamusta. Mulla olisi ihan Venla, semmoinen vaan tuli ajatus tuosta, kun kuuntelin sun esitystä ja mä ajattelin, että lähinnä niin kuin nyt meille lääkäreille, että niin kuin välillä ajattelen, että uskotaan me, että niin kuin psykiatria on yksi sairaus muiden sairauksien joukossa, me lääkärit hoidetaan, että suostuttaisiko missään muussa niin kuin sairausryhmässä siihen, että hoitoa annetaan projekti luontoisesti vain kiintiöpakolaislapsille? Ja sitten muille ei, hoidettaisi heidän reumaa tai sydänsairautta. Miksi me niin kuin mennään lääkärinä mukaan tämmöisiin juttuun? Tuo on hyvä kysymys. Ehkä me mennään sitten seuraavaan, varsinkin kun mikitkin vinkuu jostain uudesta syystä, niin mä menin kauas susta, mutta silti vinkuu, niin mennään nyt seuraavaan esitykseen.